Juhu, tuppa video tästä. Mistä? Täällä laittaa näitä asetuksia sellaisiksi sopivaksi. Kaikki turha mahdollisimman matalaksi. Pyöristii tuo pohja. Naispoliisi. Mikä täällä on? Saanko se valittu saada? Oiskohan tässä ollut online-pili? Oiskohan online-pili? No, mutta... No, lähdetään tähän pikkasen ja sitten online-pili. Tähänkin varmaan ratin saa käyttöön, etkäpä. En ole varma. Piste haistetaan paskat, eli tervehtiin. MS on kartta. Aika simppeli. Mennäs koneelle. Joo, tuo salikset tonne. Tää päivävuoro, niin tätä ei... Eiks me saa päivävuoroa? Perkule! This is central. Lost in. If you answer an emergency call, please do your best to get there in time. Do not wait or waste time. Do whatever you can to reach the scene immediately. Absolutely. People's lives could be at stake. Mistä täältä pääsee ulos? Parkkialueelle just. Nuoruuden kaikkea helvettiin siitä nyt. Mä täytän auto. Tuon vilkut päällä. Onkohan se sen mun auto kokeilla? Suukos. Tänne pääsee. Mites nyt? Ei kysynyt siitä. Tää on varmaan sitten mun auto vai? Sulukos. Onko tää se mun auto? Sekin on lukos. Tää perkule. Tarvitsis me joku... Tääkö se on mun auto? Sukukossa, mitä helvettiä? Se on hätätilanne ja me kikkailemaan täällä parkkialueella. Mistä mä saan hilkuttisen? Mistä mä saan? Missä varmaan me? Saanko mä avain? Lost in Bay Police Department, how can I be of service? Any wrongdoing on your part is reflected in your conduct, officer. Keeping tabs on your behavior. My eyes are on you. Absolutely, sir. Okay.
Absolutely, yes. Let me check these reviews. Does he ever shut up? True ally. Some suspects are slicker than others and will try to run away. Usually they stop when I pull my gun on them, but some are bold. Keep running. Idiots. Nothing like a good race to keep the blood pumping, right? Does he ever shut up? I bet you haven't heard this one. What do lawyers wear to court? Is this gonna take a while? Lawsuits! Man, there should be laws against these jokes. Aren't you supposed to be outside? Yeah, just getting ready. Ulkona pitäis mennä jalkaisin sinne. Mä menin jalkaisin, sehän ei ollut pitkän matkan pääsee se paikka. Tuolla suunnassa se paikka, mutta minun pitäisi päästä periaatteessa täältä puolelle nopeammin. Tästä vähän haksataan. Tältä puolelle poliisi. Ei autoa tarvitse. Kuus edestä. Tää on todennäköisesti pelannut aivan väärin tätä hommaa, mutta testataan nyt sitten tälle, missä se kartta on. Ei helkutti. Oho! Liian pitkä matka, ei kannata juossa tonne. Minä takaisin. Missä se poliisi oli tässä? Aika hurinaa pitää. Vaan laitonkin on kaikki. Kaikki jotenkin pienelle. Just take it easy. Tänään eikö syötä piirtää vähän niin viiruota niin paljon, että pitäis mennä sekaisin. Missä mä nyt oon oikeesti? Pitäis mennä oikealle tästä vai? Se tuo paikka. Tuosta ei vaan mikään GTA, että pääsis oikeaan. I guess. Kun tuosta vähän onnistuu. Onko tässä joku paikka?
voisi niinku sijaita jossain. Veikkaan, että tästä pitäisi päässä. Vaan ei pääse. Poliisiasema. Ja aivan toiseen suuntaan, eli tuonne päin. Tänne eksyy tänne kaupunki, vaikka tää on aika pitkä. Sure. Varmaan asettakaa jostain asepäätössä. Asepissa. No niin, sinne täytyy oikea paikka. Mitäs takas tuli? Onks täällä mun tarvikkoita? Täällä onkin pukuhuone. Apart. Excuse me, I have to go. Somewhere there's a crime happening. Minä tarvin radion. Ei voi mitä. Pitääks mä ottaa nuo kaikki? On ne kaikki mulle nyt. Onks mun ne tarvikkeet? Katsotaas. On. Hyvä. Nyt tuli kiire. Nyt mä oon niin myöhässä. Myöhässä tästä. Ja juossa vauhdilla. Nyt mä saan varmaan sen autonkin sitten. Ja nyt tämä saan vielä. Ei. Mä en sitä saa. Se pitää laida sulle. Saa sinnekin ja pääset. Missä mulla avainit? Tossa ei. Löydä autoa täällä. Sitten tämä se. No niin, löytää. Nyt täällä ajamaan. Näitä ohjelta katsoa.
pysähdyt mulle. I'd like to ask you a few questions, if that's okay. Of course, officer. I need to see some identification. Isn't this an invasion of privacy or something? Yes. Your hands behind your back. You're under arrest. You don't have the right. Get your hands off of me, creep. Central, prisoner transport requested at my current location. Over. Okay, nearest patrol car is now heading to your location. Over. Soitetaan. Pull Maija paikalle. Nyt sinä menet Uusimaan. Mistä se Maija sulle tulee? Sieltä. Sehän on, mä en osin, niin varuuttaisin tämän auton niin pahasti. Pitäisikö mun siirtää tuo auto vähän pois? Uusi edestä tästä. This is Central Attentional Units. Be on the lookout for a black male adult wearing a red shirt and white jeans. The suspect is bald. Suspect has been spotted walking around the Port Arlington district. Suspect has been identified as using a stolen credit card. Kortti viety joltain. Pitäis katsoa se homma. Tuo varas sitten sen nimisen kirjaa. Tuntaa taas viimeistä päivää. Tässä se on viimeistä. Three hostages being held in a vault on the bottom floor, and two
kaikki kaikkien paikalla. Excuse me, I need to ask you a few questions. Yes. Saan perästä sitten. Minä vaan kuulustan ja täällä juokseen. Miksi sinä pelkää poliisia? No, minä takaisin tänne. And what did he do at the time? Näkyykö siellä mitään? Mistä mä saan mun työkalut? Mm-hmm.
voi virtue. Voi virtue tätä peliä. Miks mun piti tällaseen paikkaan mennä, että jäi lumiin? Osaatteko te peruuttaa? Siinä juu, tehtiin yksi hyvä homma ja se oli sitten siinä. Pääsin mun vieläkään tästä pois. Send an ambulance and a police unit over right away. Oh, no, niin, sieltä sitten noin ja noin. Joo, se oli sellainen. Sellainen noin. Yövuoro tehty, ei oikein mitään saatu aikaa, mutta tällainen oli eka kierros tätä peliä. Mielenkiintoinen. Vähän kuuma näkää on kone, vaikka nyt pitäisi laskentatehot riittää, mutta tässä ei saa grafiikot oikein pois silleen, että tämä olisi vähän hiljaisempi, niin vähän harmittava peli, että liian kuuma näkää. Ehkä päivitykset korjaa tota vielä, mutta ei muuta tällä kertaa.